Ja tervetuloa seuraamaan Turussa Lausteen frisbeegolf-puistossa pelatun vuoden 2016 frisbeegolfin SM-kisojen finaalikierroksen 9 viimeistä väylää. Seurannan kohteena on kisan 4 kärki. Ensimmäiset 9 väylää löytyy toisesta videosta. Studiossa istuu kisojen tiedottaja Kari Toivonen sekä kilpailujohtaja ja kisalayoutin-suunnittelija Juho Rantalaiho. Morjens. Terve. Ensimmäisessä videossa me päästiin sellaisen tilanteen, jossa Leo Piironen johtaa kisaa yhden heiton etumatkalla Juho Parviaiseen ja Janne Hirsimäkeen. Pasi Koivu on jäänyt kärjestä 5 heittoa, kun seuraavaksi on vuorossa väylä numero 10. Tämän niin sanotusti uuden metsäosuuden viimeinen väylä. Ja väylä kaartaa pikkusen oikealle tuon lopussa tästä kuvakulmasta, ei edes korjaa näy, pituuttaa noin 90 metriä. Tyypillisesti tässä heitetään kämmenheittoa taikka sitten putteri, midari, hannukkaa. Jos tästä nähtiin molemmat vaihtoehdot, mutta kumpikaan ei kyllä päätynyt ihan korille saakka. Nyt ei ole miehillä ihan heitot jiirissä. No, tämä näyttää kyllä tällaiselle ei-ammattilaiselle aika lottoamiselta kyllä tuonne sekaheittäjänä, mutta tästä otettiin holarikin tässä kisassa. Joo, kyllä. Tämä on erittäin... Ai siinä Pasillakin jää se tuohon puoleen väliin väylään. Tässä on tosiaan puita riittää tällä väylällä ja kyllä jos tästä pääsee kori yhdellä heitolla, niin fiilikset on varmasti aika kohdalla. Oi, se näytti jo menevä aika hyvin, mutta... Joo, se jäi sinne viimeisiin puihin vielä. Jäi aika pitkä paarputti Pasille. Juho joutui vähän kinkkeisestä asennosta siihen askartelemaan ja jäi siihenkin vielä tekemistä. Meni vähän pitkäksi. Joo. Pieni sneppailu sinne. Ei tätä nyt helpoksi tehdä itselleen tätä väylää näköjään. Ei tässä oikein kukaan ole päässyt vielä ihan sillä lailla hengähtämään. No, Leksa hoitaa tämän homman silti mallikkaasti vielä. Varmasti paar pois vaan sieltä. Joo. Nyt olisi mahkut paar-paikkaukseen tässä. Siinä on kyllä pari puuta välissä. Joo, kyllä ne puut pakotti ton linjan sen verran ahtaalle, että siinä ei päästy edes kolistelemaan rautoja. Pasilla on kyllä, tämä metsäosuus oli aika tiukka. No sekin meni sylki vähän toiselta puolelta. Taisi jäädä vähän liikaa tuonne oikealle kuitenkin. Joo, oikealle puolellahan pikkusen tuosta putkesta kannattaa heittää, mutta toi Juhon heitto oli sit jo liikaa oikealla, niin silloin ne kiekot ei enää jää. Tästähän tuli boge ja nyt sit oikein rutkasti. Tässä saattaa helposti käydä myös sillä lailla, että kun tullaan viimeisellä metsäväylällä, joka on näennäisesti kaikkein helpoin, niin silloin tulee pikkuisen sellainen kevyempi olo ja sitten lähdetään pelailemaan, niin siitä otettiin pari bogia. Janne oli noussut nyt siihen Leon kantaan. Joo, tämä menee jännäksi, mutta näyttää siltä, että Pasi alkaa olla nyt jo ulkona taistosta. Ja nyt palataan sitten tuonne avoimempaan maisemaan. Joo, tämä väylä on sellainen, että tätä pidennettiin myös pari vuotta sitten, kun tämä oli tämän tason kavereille, niin tämä oli helppo tai lähes ilmiselvä birdie-väylä. Ja edelleen, jos tuossa avauksen saa vaan osumaan tähän aukkoon, niin siinä ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Sen jälkeen on helpohko hysse heittää korille ja ottaa siitä se 3. Mutta kyllä tähän sitten mausteet riittää sekä alkupäässä väylää että loppupäässä väylää. Et jos se on pienikin huolimattomuus taas, niin lukemaa saadaan aikaiseksi. Ja tuossa näkee kyllä aika paljon, jos tuosta aukosta missaa, niin kaiken näköisiä upsiheittoja tuosta metsän yli. Ja joskus ne rosahtaa suoraan siihen korinjuureen, joskus taas ne jää sinne pöpelikköön. Kyllä. Juhon drive ei kääntynyt ihan tarpeeksi yli ja se feidasi tuonne vasemmalle metsikköön, joka tuo siihen omat haasteensa myös. Pasi jää vielä ihan peliin, vaikka näyttää menevän tuohon reunalle. Niin, siinä on tuo aukon reuna just tuossa, että hän on vähän siellä syrjässä. Mutta... Joo. Ollaan tästä ihan hyvä heittolinja. Tässä tosiaan, tuossa on tiheä puusto ton korin, aika hienosti tuli siihen. Joo. Tosi tiheä puusto ton korin välissä, että useimmilla pelitaktiikkana on se, että heitetään niiden puiden yli, koska ne on vielä suhteellisen matalia. Että se aukko sinne korille on tosi ahdas ja kapea. Tämä on turvallisempi vaihtoehto heittää vaan tuolta. Niin kuin Pasi näyttää nyt. Joo, kyllä tuossa ammattimiehet näyttää sen kiekon sinne saavan tavalla tai toisella. Joo.
Janne heittää perinteisempää reittiä tosta. Oli myös sijainniltaan paljon paremmin. Heittää melkein kori. Joo, ja Leon kanssa hyvillä paikoilla tuossa. Joo, mutta tästäkin lähdetään vielä heittää näköjään korkeat hyssejä, koska se on luontainen ja helppo tiputtaa tuonne puiden väliin. Se ei ainakaan jää lyhyeksi. Janne livahti pikkusen pitkäksi, mutta siinä oli vähän sellaista eagle-yritystä. No sehän se meni lukittu suoraan tuohon. Kyllä. Siellä oksat vähän häiritsee ja naurattaakin, mutta ei anneta sen haitata menoa. Juho otti siitä huolimatta heikohkosta avauksesta, niin otti ihan nätin birdie. Ja antaa tuimat katseetkin vielä kameralla. Ja samoin Pasi helpottaa pikkasen. Joo. Tässä niin kuin kakkosväylälläkin tämän väylän kakkosheitto on kyllä sellainen suoritus näille kavereille, että ei pitäisi epäonnistua oikeastaan koskaan. Kaikille pöydit tästä. Tilanne ei sikäli muuttunut. Eli Leo johtaa ja Janne on toisena ja heiton päässä on toi Juho. Sitten on väylä 12, 211 metriä. Henkilökohtaisesti suosikkiväylistä myös kuuluu siihen top 3. Onko tämä nyt näitä uusia väyliä? Tämä ei ole uusia väyliä, vaan tämä on... Eikö niin, tämä on tämä sieltä alhaalta heitetään sinne ylös. Joo, totta. Kyllä. Sekoitin tämän nyt niihin muutaman myöhäisempään. Tässä alkuun vaaditaan tarkkuutta ja hyvää kiekkokontrollia, jotta saa kiekon pysymään väylällä. Tässä on periaatteessa 2 vaihtoehtoa, joista kärkiryhmässä ei käytetä kuin toista. Eli tyypillisesti driverilla yritetään heittää tuosta aukosta ulos, jolloin se lähestyminen jää suhteellisen helpoksi, mutta siinä on isommat riskit. Mutta toinen vaihtoehto on sitten heittää putterilla tai midarilla ihan vaan. Nyt Pasi heitti ongelmia. Vähän metsään. Mutta tuohon nyt kuvassa näkyvällä vihreällä alueella niin heitetään semmoinen vähän lyhyempi heitto, josta sitten kakkosheitto jää vähän pidemmäksi. Mutta kyllä tässä kaikki lähti hakemaan avausta ulos metsästä ja Jannelle ja Pasille se vähän kostautui. Tästä on vielä aika pitkä matka korille, mutta... Joo, Pasi heitti rajusti vasemmalle, että kori on tuosta vasemmalle ja pitkäksikin näköjään. Kori on 40 metriä oikealla. Tässä kuvassa näkyy sitten tuolla isojen puskien takana. Toi on vielä iso pöpelikkö, jonka Leo ei kiertänyt. Vaan juuri toi pöpelikkö, se on juuri sillä linjalla, millä haluaisi heittää korille. Että siinä tarvii ratkaista se, että heittääkö se etupuolelta vai kiertääkö se reilusti takaa. Ja monesti käy noin, kun Leo kävi, että siihen sitten jäädään siihen puskaan. Siinä tuli aika hyvä heitto Juholta. Joo. Tosta pitäisi jo pistää. Jaha. Janne on näkymättömissä. Heitti näköjään väylän toiselta laidalta toiselle laidalle ja näyttää antavan vähän karkumatkaa Leolle. Pasi pääsi sieltä lähestymään ihan nätisti ja ottaa kuitenkin, pääsee putille vielä. Siellä muutaman pusikon kautta, mutta nyt alkaa näyttää jo paremmalta. Ja Leo on sitten pitkällä birdie-putilla. Ei mennyt sinne päinkään ja paluuputtiakin jäi vielä jonkun verran tekemistä. Mut se menee varmasti. Noitahan Leksa naukuttelee öin ja päivin. Ja Pasi otti sen paarin kaikesta huolimatta. Joo, nyt täytyy vaan saada onnistumisia alle, jos jää hyvät fiilikset sentään vielä skabasta. Kyllä. Juho otti ryhmä ainoa birdie. Tää väylä on kyllä maukas ottaa myös birdie. Se vaatii 3 äärimmäisen hyvää suoritusta, jotta sen korin saa saatettua. Joo, ja nyt Juho nousi nyt sitten Janne ohi taas tuohon Leksan kantaan. Sitten on väylä 13. Tämä ei ole mikään kauhean pitkä väylä, mutta tämä on tollainen koko matkan vähän viettää tonne vasemmalle. Tässäkin on
useampi eri tapa pelata tämä väylä ja tällainen ilmaheitto, jota Juho tuossa yrittää, niin on periaatteessa riskialtis, mutta se on myös hyvä tapa päästä korille. Mutta tämä Lexan rolleri on periaatteessa turvallisin vaihtoehto ja se on myös, jos sen osaa heittää, niin se on helppo. Niin piti just sanoa, että turvallisia. Siinä on kuitenkin tuo autti kulkee tuossa ihan vieressä. Että kyllä, mutta niin kuin näkyy, niin nämä kaverit laittaa. Joo. Et rollerissa on se etu, että se kiipee vähän rinnet ylöspäin, nimenomaan poispäin sieltä autista. Toisin kuin sitten taas ilmaheitto, joka kaartaa lopuksi sinne auttiin. Mitäs veikkaat, mitä Janne heittää? Luulee, että Janne heittää ilmaheiton. Harvemmin näkee Janne heittämässä rolleria. Se jää nyt vähän tonne kauas. Joo. Tämä on yksi vaihtoehto, miten en usko, että Janne sitä niin yrittää pelata, mutta yksi vaihtoehto on myös pelata tämä väylä sitä, että ei edes lähde yrittämään tonne tunneliin, vaan pelaa tuosta helppoa kolmosta niin sanotusti, koska siinäkin on riskinä sitten, kun tonne tunneliin lähtee heittämään. Joo, ja tässä on kyllä aina helposti hankalia heittoasentoja, kun tuolla puiden välissä kökkii. Kyllä. Se maistui Pasille varmaan nyt hyvältä tää. Saakohan Pasi tästä nyt vielä uuden tuulen liikenteeseen. Lexalla on myös sauma ottaa tästä birdie kyllä. Ja senhän Leo. Se oli nyt rollerimiehet, jotka tässä birdin otti. Kyllä tällä autoksella niin on selvästi parempi vaihtoehto heittää rolleri kuin ilmassa. Juho otti siitä sen helpon baari. Nyt pääsi Leo taas pikkuisen karkun matkalle. Näköjään joo, kyllä. Väylä 14, eikö se ole pisin väylä koko radassa? Joo. Siinä taisi kuitenkin mennä vähän par-arvio pikkasen pieleen. No, oliko vähän antelias par nyt? Sanotaan näin, että se oli helpoimmasta päästä, mutta en mä silti sitä päätöstä, lähtisi muuttamaan. Tämä on selvästi enemmän par 5 kuin par 4 kuitenkin. Se mitä voisi tehdä, niin on, että pidentää väylää vielä 30 metriä tai lyhentää 20 metriä. Mutta mä pidän myös siitä, että tässä on 2 isolla ja hyvällä heitolla ja riskialttiilla heitolla mahdollisuus ottaa se eagle, joka tuo siihen sellaisen ihan erilaisen yrityksen. Eikä niitä eagleista kuitenkaan nähty ihan kovin montaa tässä SM-kisojen aikanakaan. Et yhteensä muistaakseni 8 kappaletta. 8, joo. Birdejä toki sateli, mutta kyllä tästä birdinkin ansaitsee, jos 3 hyvää heittoa ja putin heittää. Ei se. Finaalikierroksella 2 bogia. No ne huonommat. Joo. Mutta finaali tosiaan parhaat pelaajat siellä sitten, niin joo. Pitääkin. Se on pehmeähkö paar on varsinkin verrattuna muihin väyliin, mutta toisaalta par 5 on myös. Siinä täytyy heittää niin monta kertaa peräkkäin hyvä heitto, että se tuntuu myös monesti pehmeämmältä. Juholla on nyt esimerkiksi selvästi eagle-lasit silmillä, mutta ja pääsee aika nätisti kyllä putille siihen. Nyt kyllä nämä kärkimiesten avaukset oli tässä sweet spotissa kaikki, mutta eipä tässäkään nyt sitten eagleä päästä. Juho pääsee yrittämään eagleä, mutta joo. Mutta se on noin sen verran kaukaa nyt kuitenkin. Joo. Että se 2 perättäistä todella hyvää heittoa, niin se tapahtuu aika harvoin. Ja siitä syystä toi par lukema ihan mun makuun kohdalla. Lexa ottaa siitä helpon birdin. Ehkä vähän onnekkaasti jäi toi skippi tuohon vielä maltilliseksi, ettei lähtenyt sen kauemmas. Ja Pasi ottaa myös sen nostobirdin. Että tää tässä tietysti on, että jos se kakkosheitto epäonnistuu vähän, niin silloin se birdie on tosi helppo. Oi! Että.
Janne pääsi sitä Eagleä hakemaan, No niin. mutta ihan pikkusen vasemmalle osui tonne. Eikä jäänyt sit koriin. Tässä on vielä Juhola. Se lensi vähän korkealta. Joo. Ei tullut Eagleä. Birdie tuli sit sitäkin enemmän. Kaikille. Joo. Eiköhän tässä loputkin suorita nämä 4-metriset puttinsa ihan sillä lailla, että ei tarvitse kysellä. No niin, no joo. Jotenkin olettaisin, että tästä onnistutaan. Kyllä. Joo, mutta tässä eroja ei saatu aikaan tällä väylällä. Joo, siellä on edelleen kahden heitoin johdossa Leo. Sitten väylä 15. Tämä on vähän niin kuin sitten vastakkaiseen suuntaan samaa linjaa, mitä äsken heitettiin. Joo. Tässä on korjaamassa pienellä kummulla tuolla. Tästä väylästä kuulin paljon sellaista palautetta, että tämä on helpohko ja tämä on par neloseksi helpohko väylä, mutta tässäkin pienet kulmavirheet, jonka näköjään Pasi näyttää tässä valitettavasti toteen, niin pienet kulmavirheet helposti johtaa siihen, että joko feidaa kiekko vasemmalla auttiin tai sitten päätyy oikealle metsään. Mutta kun osaa heittää, niin sitten on helppo väylä. Lähestyminen siihen kummulle on vielä ihan oma tarinansa. Tämä on suunnittelijan näkökulmasta pikkusen yllättävä ratkaisu tämä fore tällä väylällä, koska rystyllä saa tosi helposti. Väylä on sen muotoinen, että siinä on helposti lisämetrejä kevyellä lässällä, niin sitten tuo foren heittäminen avauksella on yllättävä suoritus. Joo, se tuntui nyt vaan Jannelle sopivan paremmin. No, sieltä tuli Pasi jo ihan hyville paikoille. Joo, Pasilla oli avaus autissa, niin pitkä paarputti jäi siihen kyllä. Joo. Mutta näin tosiaan. Se on näköjään Jannelle ihan oikea valinta toi Foresin avauksella. Kyllä se tuotti ainakin sen tuloksen, mitä haettiin. Joo. Ja sitten oikeakätiselle tämä lähestyminen on, tämä oikeastaan lähestymisen voi valita ihan kummin vaan, että joko voi heittää forella hyssen tai vasemmalla kädellä hyssen tai sitten oikealla kädellä rystyhyssen. Sikäli tämä on anteeksi antava, että toi lähestyminen on tosi vapaa-valintainen. Siihen jäi kyllä vielä Pasille jonkin verran putattavaa. Ja vähän jää ujoksi. Ja toi kumpu on tosiaan, tai toi rinne, mistä toi kori sijaitsee, niin se on loivahko, että mä en usko, että näillä kavereilla se hetkauttaa enää peliä hiukkaakaan, että toi ei ole enää sellainen realistinen riski, että se kiekko tosta mihinkään lähtisi sit rollaamaan. Kaikki muut ottaa siitä helpot birdit, mutta Pasille tuli bogi. Nyt on kyllä Pasin taisto ohitse tässä vaiheessa, sen uskallan kyllä sanoa ihan rehellisesti. Joo, no kyllä siinä alkaa nyt olla jo matkaa, kun on 8 heittoa kärkeen. Leo näyttää marssivan tuolla omassa ylhäisessä yksinäisyydessään, mutta tässä on vielä pari aika mielekästä väylää jäljellä, josta saadaan varmasti eroja aikaan. Tää on hieno väylä, tää 16. Tässä heitetään alamäkeen ja muuta ei tarvitse tehdä kuin heittää suoraan ja oikeaan suuntaan. Se on aina se kaikkein helpoin homma. Tässä väylässä on sellainen asia, mistä mä en suunnittele niin hirveästi pidä, että toi väylän leveys suhteessa tuohon raffin tiheyteen on pikkusen liian pieni. Eli se, että jos osuu väylään, niin toki kiekko menee korille, mutta jos ei osu väylään, niin se menee silti aika pitkälle vielä tuolla tuuriväleistä. Niin, tuo on tuommoista kuivaa kangasmetsää, missä ei kauheasti ottaa aluskasvillisuutta häiritsemässä. Niin. Mutta ehkä se on ihan hyvä, että ne kaikki väylät ei ole ihan niin rankaisevia sitten, niin ei tule niin paha mieli. Puita löytyy kyllä. Joo, Juhokin löytää niitä näköjään runsaasti. Tässä ollaan tosiaan, nyt Leokin löytää niitä puita, että tässä ei tosiaan peli ole vielä pelattu. Tai kun katsoo tuota seinämää tossa, niin sitä aukkoa voi olla vähän vaikea löytää. Se on totta.
Sitten Juho pääsi jo sellaiselle etäisyydelle, että tosta ei pitäisi enää ongelmaa olla. Leo ottaa bokin tähän vielä. Joo, tästä voi tulla vielä ihan jännä tästä lopusta. Joo. Varsinkin jos nyt Janne pistää tämän sisälle. Joo. No ei siellä ole lähelläkään. Ai, kun se meni. Siinä oli tarjolla thrilleri, mutta ei päästy suorittamaan sitä valitettavasti. Ja pitkä paluuputti vielä Jannellekin, mutta se hoitaa ihan sillä lailla, kun kuuluukin. Ja Aleksa ottaa nämä hoidetaan kyllä. Mutta siitä tuli tosiaan bogikortti. Ja Juhollekin tulee bogi tästä. Tästä. Tämä on niin kuin periaatteessa aika helppo väylä. Kyllä. Nyt ei vaan nyt toteutunut, paitsi Pasi nyt otti birdin tästä. Joo. Sitten on tämä varsinainen viidakko. Tämä herättää myös keskustelua, joka on hyvä asia. Ja tämähän oli siis radan vaikein väylä suhteessa baariin. Kyllä. Mikä pikkusen yllätti ehkä jopa. Mutta. Siis kaikki avoimen luokan kierrokset mukaan lukien, niin melkein puolet väylätuloksista oli bogeja tai huonompi. Joo. Tässä ei muuta tarvitse tehdä kuin heittää suoraan. Heittää oikeaan suuntaan. Janne näyttää siitä mallia. Se siis välihän on kapea. Sitä en kiistä hiukkaakaan, mutta väli on myös reilu. Jos sä osut siihen, niin sit sä osut siihen ja pääset eteenpäin. Jos et osu, niin et pääse eteenpäin. No se oli aika laittamattomasti perusteltu toi. Kyllä. Tossahan pääsee kyllä, jos tosta pääsee tonne alle, niin sieltä voi jo yrittää puttia. Se on siinä heti mäen päällä se kori. Joo, että kyllä tässä birdin ottaminen vaatii 2 hyvää heittoa, että yksi ei riitä. Sieltä tuli nyt aika hyvä heitto. Ja ei siihenkin vielä se toinen. Mutta tää on siitä myös, mun mielestä toi aukko saa olla ahdas, koska toi metsä on kuitenkin sen verran harvaa, että sieltä pääsee heti pelaamaan ulos. Et jos olisi tollaista 2 metriä leveät ränniä koko matka, niin silloin se olisi auttamatta liian kapea. Mutta tää on mun näkökulmasta, niin tää on vähän sellainen luonnon oma saariväylä, että kun sä astelet tuohon tiille, niin sulla on se sama paine kuin saariväylällä, että sun on pakko suorittaa, pakko osua siihen saareen tai pakko osua tuohon väliin, jolloin tässä loppukierroksessa niin se tuo sellaisen ihan sopivan ylimääräisen lisän tähän pelaamiseen. Joo, ja onhan toi niinku radan lopussa tollainen aika hyvä niinku, tasoittaja. Siis siinä voi tapahtua vielä paljon kaiken näköistä jännää. Kyllä. Pasi otti näyttävän 3 tässä samalla, kun me höpistiin ihan muuta. Niinpä. Pelasteli itsensä sieltä metsästä kuitenkin. Ja tosiaan nyt 3 pelaajaa 4 osui siihen aukkoon tästä kärkiryhmästä. Pasi oli ainut, joka jäi sinne metsän puolelle. Joo, mutta nappasi paarin kuitenkin ja Juholle komea birdie. Nousi sillä heiton päähän kärjestä ja ennen viimeistä väylää. Nyt tässä nyt mitataan hermoa. Kyllä. Eli viimeisen väylällä hän kori sijaitsee tuossa kummulla. Ja siihen pitää osata heittää todella nätisti kontrolloitu heitto, jotta siihen kummulle jää. Juholla taipuu pikkusen tonne oikealle, mikä on aika normaalia, kun vasemmalla puolella on enemmän auttia, niin sitä pelataan vähän safetysti. Pakkohan se on tuosta yrittää kuitenkin. On kyllä, ja sai kuitenkin paineen siirrettyä Leolla sen verran, että ei pysty ihan takki auki heittämään ihan mihin vaan. Et Leksankin tarvii saada avaus nyt sisään pelin joka tapauksessa ja mieluusti myös ihan vielä helpolle putille. Ja tässäkin foremiehillä on ihan selkeä mahdollisuus heittää fore. Janne heittää aika hyvä. Joo. Noniin. Aika hyvä. Katsotaan mikä on Leksan vastaus. Tässähän on ratkaistaan Suomen mestaruus ja nyt näyttää kyllä siltä, että jäi siihen Leksalle vielä putattavaa jonkun verran, että ei toi nyt ole mitenkään otettu 2, mutta tässä on nyt Juhon mahdollisuus tulla sitten siirtää ne kaikki paineet vielä Leolle. Siinä on nyt varmaan, mitä tuossa on, vähän päälle 10 metriä. Joo, 2-13 metriä on toi putti, mutta siellä on toki rinne takana, mutta kun Suomen mestaruudesta kamppaillaan, kyllä se vähän ujo oli. Joo, vähän
Olisi ehkä odottanut Juholta pikkusen aggressiivisempaa lähestymistä tuohon, mutta kyllä se jyrkkä rinne siellä takan tekee myös sen, että helposti pyörii kiekko auttiin sit, jos ei osu tuohon koriin lainkaan. Pasi joutui tonne vähän pöheikön syövereihin, mutta pääsi sieltä aika hyvin yrittämään, mutta ei ihan jaksanut korin saakka. Leolle riittää vaan tuollainen pieni varmistelu, no niin, koska se alkaa olla taputeltu. Tällähän ratkaistiin sitten Suomen mestaruus. Janne pistää kyllä. Janne nousee vielä Juhon kanssa tasoihin tuohon kakkossijalle. Kyllä. Se, mikäli ellei tämä nyt tämän. sitten. Niin. No se oli selvä. Eli tässä nähdään, tai me ei varmaan nähdä, mutta tässä pelataan sitten hopeasta vielä sudden death-kamppailu. Ja Leo Piironen voittaa Suomen mestaruuden. Leo Piironen voittaa Suomen mestaruuden, toisen Suomen mestaruutensa. Kyllä. Ja tunteet pääsee purkautumaan. Tämä on Leolle kyllä kovan luokan voitto, että se on pari vuotta ollut pikkusen rauhallisempaa menestyksen kanssa, mutta nyt on palannut takaisin tänne Suomen tiiveimpään kärkeen. Tämä on hienoa. Heiton erolla Juhon ja Jannen. Kyllä. Ja siellä Pasi onnistui pitämään tuon 4. sijan vielä. Sieltä tuli takaa kakkoskortista Seppo ja Jalle heiton päähän, mutta ei päässyt sitten ohittaan kuitenkaan. Se, mikä tässä on hauska havaita, niin Pasi ja Seppo, jotka oli selvästi kisan ennakkosuosikit, niin jäi reilusti mitalikolmikon ulkopuolelle kuitenkin. Kyy tuotti yllätyksiä, kyllä. Kyllä. Onko sulla, Juho, vielä jotain kohottavaa loppukanettia tähän videon päätöshetkillä, kun tässä ihaillaan hienoa ilmakuvaa Lausteen radasta? Kannattaa käydä Lausteella pelaamassa, se on Suomen hienoin rata. Ja onnittelut voittajille. Juuri näin.